Tänään taas yksi meikäläisen suurimmista unelmista pääsee toteen. Kun on kaikki siellä valmista, niin sen jälkeen voidaan laittaa meidän näyttelijä ja stunt double sinne sillan toiselle puolelle. Oikein hyvää huomenta ihmiset rakkaat, se olisi Ara täällä. Tänään ollaan aikaiseen liikenteessä. Kello on vasta 7.20, siitä todisteet. Ja minkä ihmeen takia mä oon näin aikaisin liikkeellä, koska tää ei todellakaan ole ihan normaalia meikäläiselle. Tänään mä pääsen toteuttamaan yhden mun suurimmista unelmista, mikä mulla on ihan pienestä pitäen. Mä menen suorittaan stunt-kohtauksen sarjaa. Mä oon tästä todella innoissani, mutta mä myös jännittää super paljon, koska mä oon menossa hyppään sillalta jostain 20 metristä jalat edellä. Ja mä en oo todellakaan pitkään aikaa hypännyt noin korkealta jalat edellä tai ylipäätään edes hypännyt jalat edellä. Nyt on kesäkuu 2024, kuten näette tämän videon, on varmaan tammi tai helmikuu 2025, eli tää on tämmönen pieni paradoksi. Tää mitä te näette nyt on tapahtunut jo kauan sitten. Stuntti mennään suorittaa semmoisen sarjan kuin Räjähdysherkkä 2, joten kannattaa käydä todellakin tsekkaamassa. Nyt lähdetään tonne Porvooseen ja päästä näkee vähän, että millaista on behind the scenes, behind the scenes, tällaisen niinku sarjan tuotanto. Ja mä oon itekin tosi innoissa, koska en oo ennen ollut. Mut vissiin ihan meikataan siellä ja laitetaan ihan tälleen kuntoon, vaikka tää on vaan stunt-kohtaus. Kuitenkin mun pitää näyttää siitä mun hahmolta of course. Sanotaan näin, että mieluummin vetäisin kyllä kartsaan, kun hyppäisin jalateellä, mutta se ei välttämättä sovi ihan mun hahmolle, koska kaikki hahmot ei välttämättä pysty vetämään pariskymppistä kartsaa luonnollisesti, niin nyt mennään niinku näyttelemään. Täytyy vetää hyvin, niin ehkä pääsee jatkuvasti vetämään stunttikohtauksia tai ihan muuten vaan näyttelemään, ihan vaan vink vink. Jos teet sieltä jotain leffoja tai sarjoja, niin jos tarvit stunttihahmoja tai näyttelijää tai mitä ikinä, niin täällä mä oon. Me ollaan matkalla Porvooseen, Veksin mestoille. Shoutout Veksi. Painat tykkäystä, jos tämmönen video on semmoista kiva ja totta kai tilataan kanava. Paljonkohan mulla on tilaajia silloin ensi vuoden helmikuussa. Heitetään tämmönen ihan kohtuu tällainen optimistinen veikkaus, mutta mulla on 150 000 tilaajaa, kun tää video tulee ulos. Eli jos mulla on nyt alle 150 000 tilaajaa vielä, niin sitä suuremmalla syyllä tilasi kanavan nyt, koska sit mä oon jäljessä mun tavoitteista. Kahvia tarvis saada, että lähtee tää päivä käyntiin. Kuuma. Kyllä tää päivä tästä käyntiin lähtee. Viimeistään sit kun mä oon hypännyt tonne meinaan. Niin kuin ehkä muistatte, viime kesä teille, eli mulle tää nykyinen kesä, niin kesäkuussa ei ollut hirveän lämmin. Toukokuu oli hullu, mut kesäkuu kylmää oli, eli vesi on aika jäätävää. Niin viimeistään siinä kohtaa kyllä herätään tähän päivään, kun on sinne hypätty. Ja menee muuten aika syvälle, kun hyppää jalateella noin korkealta. Kartsa jää aina silleen vähän pintaa. Jalateella kun menee, niin menee silleen suoraan 4 metriä. Täytyy myöntää, että jännittää aika paljon, koska mä en oikeesti tiedä mitä nyt on luvassa seuraavaksi. Kyllä on lupaillut, että mun ei tarvi itse tietää, että miten toi homma toimii, koska mistä mä voisin tietää. Pitkä päivä luvassa, voi olla, että hyppää vaan tosiaan yhden hypyn tai tarvittais 2, mut silleen niinku ihan täys päivä tässä niinku on luvassa. Tää on tällaista, kun on oikea tuotanto, niin siellä katsotaan kaikki kuntaan. Joo, mennään katsoa miten oikeesti nämä hommat toimii. Jep. Jännä pissa tietenkin heti. Kohta ollaan perillä. Nyt ollaan siellä sillalla, mistä meikäläisestä tarjotus hyppää. On kyllä aika korkea. En tiedä näkyykö tässä kamerassa, mutta on tää aika korkea. Hän on tulossa kuvauksia tänne. Niin hyppäämään. Tyyli heti ekana lähdetään laittaa meikäläinen niinku oikean näköiseksi, koska varmaan jotain maskeerausmeininkiä luvassa. Moi! Joo. Moi, mä oon Anna. Moi. Yes, moi, moi. Mähän on ihan pihalla. Ei mitään. Mulla on sulle myös tämmönen niin sanottu daily script, missä lukee se, että mitä tapahtuu. Mutta aloitetaan tosiaan tuolta. Yes. Tuolta päädystä. Outfit check. Outfit valmiina. Ihan fresh. Sitten pitäis mennä maskeeraukseen. No niin, let's go. Mielenkiintoista kyllä. Meikäläinen on valmis roolisuoritukseen. Ehkä musta tulee vielä suuri Hollywood-tähti tämän jälkeen, mutta ei mulla hirveän vaikea rooli. Pitäis olla. Aika korkea, että se siltä näytti. Jännittää. No vähän joo, kieltämättä. Tää on niin erilainen tilanne, tavallaan uusi tilanne mulle. Että vaikka mäkin on kaiken näköistä tullut tehtyä tässä, niin tääkin on taas uusi juttu, mitä en ole ennen tehnyt. Että tällainen tuotanto ympärillä. Että vaikka on ollut kaiken maailman Talent Suomeen ja on ollut Yle-kuvaa, dokumenttia ja muuta, niin tää on vähän eri juttu vielä. Tälleen vaan tikkuna. Onneksi ei tarvitse olla mikään ammattilainen tässä niinku roolissa, niin ei voi tavallaan mennä huonosti, koska jos menee huonosti vähän se, niin se on ihan hyvä tarinan kannalta, kunhan ei satu tietenkin. Ei oo tosiaan tullut jalateella paljon hypittyä viime Koska aikana. Oot viimeksi en oikein? minä tiedä. Silloin, hyppäsittekö silloin Norjassa? En mä hypännyt silloin. Ne muut hyppäs, mutta mä skippasin senkin. Ja nyt varmaan vaan odotellaan. Mä veikkaan, että tällaisessa tuotannossa aika paljon tulee semmoista venailua. Niin, varsinkin mulla, kun mulla ei oikeesti oo niinku ihan hirveän iso rooli tänään kuitenkaan. Mä en oo ihan niinku main character tänään valitettavasti. No melkein, mutta aurinko paistaa, mikäs tässä. Tällaisia jalateella hypyssä, niin tuun aika suorana varsin noin korkealta ihan. Just joku 4 metriä on aina ollut aika riittävää. Harvoin menee pohjaan niinku edes maa-uimalassa tai missään, missä 4 metriä. Sillainen.
innolla odotan, että mitä tästä tulee. Täällä myös lukee, koska tulee ne stuntit ja Joo. Jos haluat Annalta paljon ekstra krediittiä, ota kaikista sivuista kuva ja postaa somme. Tässä on nyt sun päivän käy. No niin. Jos teillä on mikit häntä. Minne? Kuvaamaan. Ei oo tullut catering-töitä täällä. Mä oon ihan pihalla, mutta nyt mulla annettiin tämmönen lappu käteen ja... No mulla on toi yksi kohtaus, sitä aika silleen helppo. Helppo aloitus mulla tälle uralle käsikirjoituksessa. Aika tuntuu hidastuvan Joonan laskeessa, Christian kerää rohkeutensa ja hengittää syvään, hän ponnistaa. Pudotus tuntuu yllättävän pitkältä, keskittyminen vaihtuu kauhuun ilmanlennon aikana. Christian huutaa pudotessaan, että vahtaa veteen tyylipuhtaasti ja katoaa pinnan alle. Eli aika peruspäivä meikäläisellä. Aika usein se keskittyminen vaihtuu vähän kauhuun, mutta yleensä tullaan aika hyvin alas kuitenkin. Niin ei pitäisi olla ongelmaa. Mulla on 2 kameraa tänään. Joo. Täällä on kunnon turvallisuusasiat otettu huomioon, onneksi mikä on aina ihan kiva. Toi palomieskin sanoi, että ei tiennyt kuka oli hyppäämässä, mutta kun näki muut, niin sanoi, että ei ole varmaan tarvetta millekään pelastustoimille, että ammattilainen kyseessä, niin luotto on muuhun siis kova. Eikä tarvii dep-checkaa. No se on plussaa. Se olisi ikävä, kun tulisi näyttelemään sitä siitä dep-checkaakin niin kuin omilla videoilla. Pitää itse hoitaa kaikki. Niin täällä kun on tässä, niin täällä on aika monta ammattilaista tekee omat juttunsa, niin mun ei tarvitse tehdä kuin yksi hyppy. Niin Jep. Aika kiva. Aika kiva. Aika kiva. Paras mahdollinen. Jep. Olispa tällainen tuotanto ja omillakin videoilla. Olisi aika helppoa. Ehkä joku päivä. Tilaa kanavaan. Joku päivä mahdollista. Niin. Ja tykkää videosta, jos haluat, että musta tulisi vielä semmonen Hollywood-star. Joo, sieltä lähtee joku kohtauksen kuvaaminen. Siellä on kova höökin näyttelijällä päällä. Ja kyllä mä tossa nuoren itteni näen, että sillä aika hyvä samastuva kohtaus tää on, missä mäkin oon mukana. Et silloin tuli just nuorempana, niin saattaa olla semmoista pientä yllätystä. Hyppää jostain sillalta sun muuta. Enäähän ei oo missään nimessä sellaista ikinä. Thanks. Kuka lähtee hyppiin? Oots tosissas? Mitä? Eiks pikku iltaointi teki se hyvä? Toitko kuin pitkä matka tuo jo? Sitten on varmaan jotain 20 metriä korkea. Tuota kun tulee alas, niin vittu keuhkot murtuu tai perna repee. Vähintään. Minä menen. Ei saatana lapane, et saa. Osaat sä edes uida? Kato nyt itse, siis sä oot ihan liian kännis hyppäämään tuolta. Aha. Jos kukaan muu ei uskalla, mä menen yksin. No vittu mennään. Ei vittu maisteri, huhhuh. Sairas. Kiitos, hyvä. Kiitos, liikennepapa. Kiitos poikki. Liikennepapa. Tuun siihen ja sitten vähän etukenoa ja... Tolle. Oo, sitten vähän kädet näin. Joo, vispaa, joo. Sitten näin, mä laitan varmaan. Ai tolleen. Joo. Jos sä tuut bäkkärissä ja vedät kans kädet aina noin. Kaikkea sitä pääsee tekemään. Pääsee ja pääsee. Pääsee ja joutuu. Itse paan soppani keittän, ei siinä mitään. Nyt käydään tästä on kriittinen asia, eli veden lämpötila. Virkistä vähän. Ei ollut pohjassa mitään. Hyvä, hyvä. Se jalat edellä, mitä ollaan juteltu. Joo. Ja no onko sulla nyt siis mitään kysyttävää toista? No ei varmaan sillä, että se on pakko tehdä. Noniin. Ei siinä muuta. Noniin, mutta mä ootan vaan, että tuossa on näyttelijälle vielä noin valioat Joo. sovitettu. Ja sit lähdetään. Mahtavaa. Niin käy nyt veskis, jos tarvii. Joo, Yes. voisin kyllä käydä vielä. Tietysti. Joo. Enää ei voi perääntyä. Tälleen vaan. Vielä varmistettiin, että jalat eellä sit. On tää. Niin. Huhut on liikkunut, että mä haluaisin tehdä jotain muuta. Onnistan. Sinne meni. Ja sit katsot, kun hän tippuu. Jännittääks? No vähän. Ehkä sen takia, että tää on niin uusi tilanne silleen muuta, että yleensä kun mä hyppään, niin siellä on pari kaveria kuvaillaan puhelimella ja tälleen. Nyt kun täällä on näin, niin tällainen iso meininki, niin se tuo siihen se oman niinku. En mä tiedä sinänsä itse toi hyppy, niin ei se nyt pitäisi olla paha. Hyvin se meni. Joo, menee Sä varmaan. oot tehnyt tää kuitenkin 1 000 000 kertaa ennen. Joo. No ei jalat eellä, mutta... Niin, sä et hyppää kartsana. No en, siis kumpa oiskin. Tietenkin pitää mennä käsikirjoituksen mukaan, että... Tähän voitte puhua siellä niin kuin ylhäällä ihan normaalisti. Ja sitten sellainen hei huomio, että odottakaa siihen asti, että tulee selkeä, olkaa hyvä. Menkää Kiitos. Se on pakko tehdä nimenomaan. Otetaanko vielä? Ihan perushomma. Liivit päällä yleensä ja silleen. Jep. Boksereissa ja T-paidalla kova tyyli hypätään ja... On tää semikorkea. Arttu nyt on hyvä paikka Artulle hypätä. Hienoa. Ok, kamerat laitetaan vielä kuntoon ja sitten lähdetään sendaan. Kauas meidän pitää mennä piiloon. Päin se siinä ja sit se käännät näin päin. Sitten mennään. Se on pakko tehdä niin sanotusti. Kun Annalla on kaikki siellä valmista, niin sen jälkeen voidaan laittaa meidän näyttelijä ja stunt double sinne sillan toiselle puolelle.
Olkaa hyvä. Saadaan lisu tonne veteen. Sä teit se oikeesti. Vittu, sä teit sen! Tein sen! Esimies on esi. Mä oon mennyt tästä melkein 18 vuotta ohjaa. Mä oon aina miettinyt, miltä se tuntuisi. Kiitos! Se oli pakko tehdä. Se on flow, Shoutoutti. Ihan hauska. Kysymys, mikä varmaan tulee aina. Miltä nyt tuntuu? No hyvältä. Piti olla siinä valmiusasennossa aika paljon pitempään mitä normaalisti. Niin. Siinä tuli semmonen erilainen jännitys, että aika vähän niinku jalat tärisee. Yleensä kun mä menen tavallaan tohon, missä mä hyppään, niin mä oon siinä ihan niinku 10 sekuntia maksimissaan. Mut sä eka keräät itse, sit sä menet sinne ylös. Joo, mä tein kaiken niinku valmiiksi, mietin kaiken. Sit kun mä menen siihen, niin mä hyppään tosi nopea. Sitä venailua tuli, niin siinä alkoi miettiä sille kaikki, että entäs mä niinku epäonnistunkin tai jotain. Vaikka eihän tota niin melkein edes voi epäonnistua hirveän pahasti, kun hyppää jalatella. Mutta joo, varmaan pari vuoteen korkein hyppy multa. Niin. God damn. Sitten oli taas tuulisemmin paljon. Joo. Niin mä olen aloin miettiä just kaikkea, että voiko toi tuuli niinku jotenkin, tiiätsä, pistää muutenkin vinoa ilmasta, mutta ihan kyljeltä tai jotain. Ihan oikeestikin mun tulee tosi harvoin hypättyä tavallaan tämmöstä suoraa hyppyä. Varsin noin korkealta ja sitten vähän kun tuuli toi ylhäällä, niin kyllä se ihan aidosti se räppiköitäkin tuli sieltä. Että niinku. No niin, no tosi joo. Mut mun mielestä näytti just siltä se hyppy, mikä tähän niinku käsikirjoitukseen sopii, että just että on ehkä otettu muutama kalja ja sit lähdetään hyppää, et eihän toi mikään maailman hienoin hyppynä ollut. Toi on just sopiva. Joo. Niin mä just kun mä luin sitä. Siinä oli vähän sellaista niinku, että kaatuu sisälle tai jotain vaaran tunnetta. Jep. Niin siitä tikkasin kyllä. Hienoa. Hyvä tulkinta tästä Joo. Niinku näyttelijän suoritus. Joo, no hyvä kuulla. Tietenkin mä oisin halunnut hyppää sieltä justiin vaikka jonkun kartsa silleen tosi tyylikkäästi, mut sit se ei ois just sopinut ihan juoneen. niin. Tää oli paljon parempi tähän tarinaan. Sait ihan niinku kroksit ja kylpytähäkin suoraan hypyn jälkeen. Joo, tosi hyvä palvelu oli kyllä. Ei oo aiemmin ollut. YouTube-videolla kun hyppää, niin ei kukaan tuo mulle kyllä tuota kylpytäkkiä silleen niinku päälle. Tuntuu ihan sankarilta kyllä tuon hypyn jälkeen. Se on hyviä äijä noi näyttelijät. Meikäläinenkin voisi rupea tuohon näyttelijäuraan melkein näillä näytöillä jo. Aika hyvä suoritus oli meinaa. Ihan käsikirjoituksen mukaan vedettiin. Siis ennen vaikka sitä hyppyä niin on ihan sellainen niinku, jopa aika epämiellyttävä tunne. Niin se on vähän ahdistava. Joo, tos niinku käydään niinku ihan laidasta laitaan ne tunteet kyllä läpi. Loput kumminkin sika hyvä fiilis. Niin, tosi addiktoivaa. Joo, on ehdottomasti. Minkälaisia Suomessa on näitä siltoja? Onks korkeampia? On joo, mutta ei niitä ihan liikaa, että just 25 metriä on mun niinku korkea hyppy, niin se on Kuopiossa. Just tämmönen vähän tän tyylinen silta. Tää on kyllä aika hyvä niinku. Me ei yhtään ajateltu, että tulisi näin korkea, mutta sit ihanaa, että tuli näin korkea. Niin, jep, ihan hyvä, että sit sen saa näyttää silleen just hurjalta. Kyllä se kameralle pitää olla aika paljon aina. Niin, se on totta, koska kameralla se näyttää kuitenkin aina matalemmalta kuin niinku tälleen livenä. Se näytti tosi hyvältä. Joo, no hyvä. Muut ekstreme-lajit kuin siltahyppyminen? Kyllä kaikki jossain määrin, mutta en mä kaikissa ole mikään ammattilainen läheskään, mutta tykkään ihan silleen niinku harrastella ja kokeilla kanssa kaikki uutta. Kyllä mä niinku laskettelen ja pystyn niinku vähän heittämään muutamia jotain voltteja, mutta en ole todellakaan mikään ammattilainen ja sitten oikeastaan kyllä kaikki silleen menee. Mut kyllä tää pääjuttu on niinku tää uimahypyt. Miten sä tajusit, että se on uimahypyt? En mä tiedä, mä vaan tykkäsin siitä. Harrastanut uimahypyistä? On itse asiassa joo. Se on taas ihan eri juttu sinänsä, mutta siinä tulee kumminkin se niinku veteen hyppääminen on tullut sille aina tutuksi. Harrastin aika monta vuotta ja olin siinä aika hyväkin, mutta sitten mä en tykännyt siitä niin paljon, kun se oli semmoista vähän niinku voimistelua. Se oli ihan tosi teknistä ja hinkattiin aina niitä samoja hyppyjä ja piti olla just kaikki nilkat suorana ja muuta, niin mun loppui kärsivällisyys ihan kokonaan siihen. Ja sit myöhemmin mä aloin tekemään näitä niinku tällaisia. Nää on paljon vapaampia. Niin, voi tehdä mitä haluaa tai silleen vähän luovempia juttuja. Jotenkin se on vaan aina kiehtonut. Se on upeaa, että sä oot löytänyt sun jutun. Joo, ja on se mahdollistanut aika paljon, että just esim. Tää päivä, niin aika siisti kokemus silleen mulle. Tää on aika marginaali laji tämmönen, että hypitään veteen. Niin siitä on saanut silleen työn ja sit tosi siistejä kokemuksia tosi paljon, niin se on niin aika hauska. Kela kuinka siistiä oli tää tuotannolla noin silleen, no me tarvitaan joku hyppää tästä sillalta ja sitten löytää sut ja sä oot about samanikäinen ja sulla on aika about samanlainen tukkaa. Niin, se oli kyllä, joo, se oli tosi kova, että matchas niinkin hyvin. Niin. Joo, se olisi kyllä hyvä silleen vielä, joo, ehdottomasti, mut Nyt Aralle
soitettiin jostain TV-ohjelmasta, mutta katsotaan. Ehkä joskus teille selviää mistä. Päivän paras osuus eli totta kai syöminen. Täällä on kanariisiä ja salaattia ja hedelmäsalaattia, joten kiitos. Se oli siinä. Oli kyllä mielenkiintoinen kokemus, mielenkiintoinen päivä itselle. Et oikeesti kun katsoo telkkaria tai suomalaista sarjaa tai ulkomaalaistakaan, sä et todellakaan tajua, että monta asiaa siellä on mietitty. Kaikki on hoidettu viimeisen päälle. Mullekin siellä oli heti kaikki siellä juomapullot, mistä luki mun nimi. Oli niinku kaikki kylpytakit, kroksit, kaikki tuotiin heti jalkaa. Oli laitettu kaikki suikut ja kaikki. Vähän pääsi laittaa jalkaa oven väliin ja vähän värjäilee niille, että kannattaa mua jatkoskin ottaa sitä 5 tuntia tai ehkä jotain muutakin. Oli muuten mukavia näyttelijöitä noin jätkät tossa kohtauksessa kaikki. Törkeä mukavia äijä. Oli hauska tavata, jos katsoo tätä videoa ja varmaan törmäillään joskus jossain oli niin meneviä äijä, mutta heräsi semmonen pieni kipinä, että meikäläinenkin vois rupea tuohon näyttelijäuralle joskus ehkä. Tai mitä oot mieltä? Joo, miksei? Niin, kyllä musta tuntuu, että mulla voisi olla annettavaa siinä. Ainakin tollasia rooleihin niin kuin noin, että ollaan äijäporukalla ja vähän tolleen perseillään, niin kyllähän multa toi irtoisi ihan niin kuin luonnestaankin vai mitä? Luonnerooli. Joo. Lähdetään tästä vielä stadin käymään hakemaan meikäläisen mertsiä vähän tsekkiä, että natsaaks ja sit laitetaan myyntiin. Toki tää on teille epärelevanttia tietoa. Sillä palataan.